これはまさかフィンランドがやばい。そんな貧弱なフィンランド人め、俺様は低投票率だ。お前らを懲らしめに来た。今度は一体何をするつもりだ。俺が得た新しい力で誰を投票するか忘れさせてやる。なんかの選挙が近いってのか。大げさなこと何も知らねえよ。おい見ろ、党首たちだ。シピラ様、リンネス様、オルポ様もみんないる。お前らなどには低投票率は壊せん。フィンランドにふさわしい行為、みんなでもっと。あなたの自然を見せて、公正なフィンランドを聴衆よりみんなに。貧弱、同じ方向へ進もう。フィンランドを信頼してる。信頼できるフィンランドへ。ブルーなセキュリティ、計画通りフィンランドを元通りに。はい、七つ星の運動。無駄無駄無駄、全然効いてない。よし、わかった。投票マッチングを使うしかない。夕方の投票マッチングなど通用せん。よし、最後の手段だ。キオスクの新型選挙ボット、投票マッチング進化してくれ。まさか私は死なん、死なんぞ。フィンランドの国民たちは自分に合う候補者を見つけることができるのだろうか。誰が選挙を勝つのだろうか。君もキオスクの選挙ボットを使って自分の役割を果たすのだ。私は死なん、死なんぞ。Moi, mä oon Matti ja mä ajattelin, että voisin tähän loppuun vielä kertoa, että miten tällainen on päässyt nyt syntymään. Mä oon siis tehnyt aiemmin kuntavaaleihin ja presidentinvaaleihin tällaisen anime-tyylisen videon. Ja se idea on ollut yhdistää kuivalta tuntuviin vaaleihin kreisein mahdollinen asia, mitä mä keksin, eli tällaiset toiminta-anime-sarjat. Se presidentinvaali-anime lähti vähän käsistä ja sitä jaettiin ihan Japanissa asti. Ja itse asiassa ne nauroi sille niin paljon, että mä pääsin kertomaan sitä sellaiseen paikalliseen ajankohtaisohjelmaan. Lisäksi näytti sen yhdessä niistä niiden ohjelmista, joissa jotkut julkimovieraat reagoi asioihin sellaisessa pienessä ruudussa siellä näytön yläreunassa. Mä siis en oo oikea animoija enkä kuvataiteilija, joten tää mun prosessi on todella huonoa oppia kenellekään yhtään mihinkään. Joo, sano toi vielä. Masaka! Mä piirrän siis ensin lyijykynällä näitä hahmoja ihan vaan tälleen, miten tarkasti nyt ehdin ja viittin. Sitten tällaisella valopöydillä voi tehdä näin. Eli voi tehdä toiselle paperille nämä tussiversiot niistä kuvista, jonka jälkeen mä skannaan nämä koneelle. Lopulta se sitten näyttää suunnilleen tältä. Ja sitten ne kuvat voi koneella värittää ja alkaa olla valmista. Suurin osa kuvistahan näissä on vaan sellaisia, että joku seisoo ja puhuu, niin mä oon erikseen tehnyt sellaisen liikkuvan suun, jonka mä vaan laitan sen hahmon naaman päälle, niin sitten se näyttää siltä, että se puhuisi jotain. Ääninäyttelijänä tässä oli Japanissa kasvanut Heikki Valkama, joka on tämän Kässärin lisäksi kääntänyt myös monia manga-sarjakuvia suomeksi. Ota vielä kerran. Koita tuota oikein niin jännittää sun vatsalihakset siinä, kun sä huudat sen. Watashi wa shinan! Shinanzoo! Yksi hankalista jutusta on se, että kun mä yritän aina tunkea näihin niin paljon kaikkia anime-viittauksia, kun mä pystyn. Ja sit se on sääli, jos niitä menee harakoille. Että nää Dragon Ballit kaikki tunnistaa aika hyvin, mutta sit ekalla kerralla mä yritin vaikka piirtää nämä hahmot mallista tasan samannäköisiksi ja samannäköisiin asentoihin kuin niissä Ace Attorney-peleissä. Mut sit se ei vaan ole tarpeeksi tunnistettavaa. Tällä kertaa mä päätin sitten tehdä tunnetumpia parodioita ja halusin esimerkiksi, että tämä vaalikone kehittyy samalla tavalla kuin Digimonissa. Mutta siihen mä tarttin sellaista 3D-mallia sitä robotista. Ja mä pyysinkin meidän juontaja / art director Gogia tekemään mulle sellaisen. Ja se lähetti mulle sitten kaksi erilaista bottia, joita mä saan pyöritellä just niin kuin mä haluan. Niin, ja sen lopputuloksen te nyt näitte jo tuossa edellä. Toivottavasti tämä tuo teille jotain iloa
Ja voitte kertoa tuossa alla, että mitkä kaikki parodiat ja referenssit sieltä tunnistitte. Ja muistakaa tosiaan äänestää myös. Ja niin, ja jos sä tykkäsit tästä, niin sä voit myös tilata tämän kanavan ja katsoa mun sarjaa Kysyttiinkö tää jo? Tai Timon sarjaa Ilmastouutiset. Se olisi kiva, jos tekisit niin.